VAV:n synnyttäminen oli semmoinen aika mielenkiintoinen, pitkä ja vähän osin tuskallinenkin projekti. 1981 asuntolautakunta teki semmoisen esityksen, että asetettaisiin toimikunta pohtimaan kaupungin erillisten vuokrataloyhtiöiden yhdistämistä ja niiden hallinnon ja isännöinnin kehittämistä. Ja sitten 5 vuoden päästä siitä, kun tämä toimikuntatyö oli alkanut, niin saatiin valtuuston päätös siitä, että nämä yhtiöt fuusioidaan. Se vaati työtä ja pitkäjänteisyyttä, että se oli paljon vaikeampi kuin mä kuvittelin aluksi. Mutta sitten vuonna 1986 alettiin jo toimia perustettavan Vantaan Vuokra-asunnot Oyn, joka VAV-asunnot oli silloin nimeltään lukuun. Ja 87 tammikuun alussa niin yhtiö aloitti niin kuin omin voimin toimintansa. Nythän tämä VAV täyttää 30 vuotta, että en nyt voi itse sanoa tietenkään itseäni mitenkään VAV:n isäksi, mutta yhdeksi tekijäksi kuitenkin. Koti on henkilökohtaisesti se niin sanottu paikka, mikä tulee olla ihan mukava. Tämä on pisin työpaikka, mikä mulla on 14 vuotta. Ja sitten kun lähdin eläkkeelle, niin kyllä tunnelma oli vähän semmoinen, että kotoaan lähtee pois. Koska sen jälkeen, kun lähtee eläkkeelle, niin eihän ole mitään. Elämä on ohi silloin. Mä kun olen täällä VAV:lla töissä ja mä olen jotenkin niin uppoudun siihen aina, että kyllä tämä jonkinnäköinen tämmöinen työelämäkoti on kyllä. 1978 kaupunginhallitus päätti vakinaistaa niissä silloisissa erillisissä yhtiöissä tämmöisen vuokralaisdemokratia, jossa edistyksellisesti oli asukasedustajilla enemmistö hallituksessa. Kyllä tämän päivän sana on nämä sähköiset palvelut, joita me yritetään nyt tuoda lähivuosien aikana hyvinkin paljon asukkaiden saataville. Se mikä minusta on hienoa, niin meillä on paljon asiakkaita, jotka on asunut meillä kymmeniä vuosia. Että meiltä löytyy jopa semmoinen, joka on asunut aikanaan kaupungin rakennuttamassa ja sitten VAV:n omistukseen tullessa, niin on jopa 40 vuotta asunut. Että kyllä minusta on aika hienoa, että ihmisillä on täällä asumisen ura. VAV on tarjonnut heille kodin näin pitkäksi aikaa. Kyllä täytyy sanoa, että tuo kehärata on tehnyt Vantaasta vielä paremman täällä pääkaupunkiseudulla, haluttavamman ja sijainniltaan kaiken kaikkiaan ja palveluiltaan, koko toiminnaltaan. Niin ihan mihin tahansa melkein VAV nyt sitten täällä Vantaalla rakentaakin, niin ne alkaa olla kaikki hyvillä sijainneilla. Että täällä on siinä mielessä aika loistavasti tilanne. Se on virkeä kuin 30. Se on 10 vuotta vanhempi kuin 20-vuotias. Kokeneemmin.